Tänään on testissä tämmönen Monster Energy. Aika monet on varmaan maistanut tätä, mutta ajattelin nyt silti tehdä testin tästä. Mä oon noita muita monstereita testannut ainakin sen uuden monsterin. Sen Rehab, joku semmonen. Pitää tästäkin originaalista testi tehdä. Joo, tämmönen ihan hieno tölkki on. Avataas tää. Katsotaan minkä väristä se on. Tuommoista perusenergiaa juoman väristä. Joo, on tää aika hyvää. Todella hyvä on. Jotain päärynän makusta. Aika makeeta on kyllä. Maistuu ihan erilaisilta kuin muut energiajuomat. Kun tässä on jotain päärynän makua, mutta hyvää tää on, mutta liian makeeta vähän on. On aika makeeta. Mutta ei se nyt hirveästi haittaa. Ja tää on ihan kohtuuhintainen. Ja on perusenergiajuoman hintainen. Tää maksaa 2 euroa. Tai vähän päälle. Oikeastaan 20. Et ihan jees. Mä annan tälle 4/5.